No niin, 32 minuuttia on kulunut ja Tommo täällä edelleen väsyttelee. Kumpi väsyy, Kala vai Tommo? Siima. Siima väsyy. Melkoinen jöyti, kato. Kovasti se. Minullako hyvä? Miten kipeä? Uteliasta sanotaan kaveria. Miten menee päästöpelit? Sitten lonkkeudesta. Pääsit. Ei oo alushousuja ja oma auto. Mitä se auto? En peessä. No mä en oo ajanut metriäkään. Aina on ollut joku. Eikö se oo oma auto? Niin. Vaikka tukkista. Melko äkäinen. Oma auto. Vieläkö te karkas? Palataanpa asiaan taas 15 minuutin päästä.